Ai moi! Mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut nauttimassa vaarallista sekoitusta. Tällä kertaa pureudutaan genreen, jota ei oikeastaan ole enää olemassa. Tequila Sunrise on romanttinen thrilleri, jossa parhaat kaverukset joutuvat vastakkain niin lain edessä kuin rakkaudessa. Päärooleissa nähdään Mel Gibson, Michelle Pfeiffer ja Kurt Russell, todellinen starakolmikko. Tämä elokuva itse asiassa sijoittuu mielenkiintoiseen kohtaan koko kolmikon uralla. Mel Gibson oli vastikään palannut Hollywoodiin 2 sapattivuoden jälkeen. Michelle Pfeiffer oli kovaa vauhtia matkalla kohti ensimmäisiä Oscar-palkintojaan. Ja Kurt Russellille elokuva merkitsi toisenlaista käännekohtaa. Se auttoi Hollywoodia näkemään hänet myös romanttisten ja vakavampien elokuvien päätähtenä. Ja sanonpa saman tien, Kurt Russell on ehdottomasti kuulein osa koko elokuvaa. Hän poseeraa aina tyylikkäissä puvuissa ja tukka sliipattuna, eikä suostuttamaan skeidaa keneltäkään. Kun J.T. Walshin esittämä DEA-agentti yrittää kaapata hänen tutkimuksensa, Russell astuu tämän toimistoon kylmänviileästi, tarttuu kahvikuppeja täynnä olevaan tarjottimeen ja viskaa kuumat juomat tämän päälle. Russell on etsivä Nick Freesia, joka pakotetaan jahtaamaan huumeita välittävää kaveriaan. Freesia tuskailee jatkuvasti ystävyyden ja velvollisuuksien välillä. Hänellä on herkullinen monologi, jossa hän tuskailee juuri sen kanssa, että rikollinen on kaveri, josta hän tykkää, kun taas agentti on oikeuden puolella, mutta silti vihamies. Ja hänen itsensä pitäisi toimittaa rikollisia vankilaan, oli olosuhteet mitkä tahansa. Pfeifferin esittämän ravintoloitsija Joanne Vallenarin tapaaminen lisää Russellin tunnontuskia. Ja kyllä, Pfeiffer on olevina tässä elokuvassa italialaista sukua. Pfeiffer sotkeutuu osaksi rikostutkimuksia ja ihastuu niin Russelliin kuin Gibsoniin. On ilo nähdä kipinää kaikkien välillä. Etenkin Russellin ja Pfeifferin flirttailu on sähköistä ja heidän rakkauskohtauksensa viinikellarissa on täynnä poikkeuksellisen intohimoisia suudelmia. Myöhemmin Pfeiffer lähentyy Gibsonin kanssa ja heidän rakkauskohtauksensa on jopa 80-luvulle vähän turhan liisterinen. Kaksikko suutelee hidastettuna paljossa ja romanttinen saksofoni soi taustalla. Ja tätä vaan venytetään ja venytetään ja venytetään ja venytetään. Viimeinen elokuva tajuaa itsekin menneensä vähän turhan pitkälle, kun tarkkailutehtävissä oleva agentti J.T. Walsh karjuu itsekseen, että lähde nyt Irma menemään sieltä, täällä yritetään jahdata rikollisia. Pfeifferin hahmo muuttuu ehkä eniten tämän elokuvan aikana. Hänellä ei välttämättä ole sen kummempaa draaman kaarta, mutta elokuvan alkupuolella hahmo on sanavalmis, harkittu ja elegantti, kun sitten Gibsonin tutustuttuaan hän heittäytyy ja on paljon välittömämpi. Ehkä tämä muurien laskeminen on jonkinlaista henkistä kasvua, mutta mun mielestä se vaan tyhmentää hahmoa. Mel Gibsonin esittämä Dale on päähenkilöistä riskaapelein. On todella rohkea veto tehdä huumediileristä romanttinen liidi. Hän on siis stereotyyppinen, hyväsydäminen rikollinen. Ja on pakko miettiä, että toimikohan hän Pretty Womanin Vivianin esikuvana. Big mistake. Big. Huge. Gibson ei ole tässä elokuvassa ihan parhaassa vedossa. Koko esitys tuntuu hakevan suuntaan. Ehkä hän yrittää esittää Dalein olevan koko aika hukassa tässä kaoottisessa elämäntilanteessa, mutta enemmän kassalla on Gibson itse. Dale on siis legendaarinen huumediileri, joka yrittää päästä eroon rikollisesta menneisyydestään. Tai niin hän ainakin itse väittää. Ollakseen kaidalla tiellä hän on harvinaisen höveli auttamaan vanhoja rikostovereitaan. Mä en itse asiassa usko, että hän oikeasti haluaa jättää rikosuransa, saati pitää huolta lapsestaan, vaikka miten hän harmittelisi sitä, miten huono isä hän on. Hetkinen, Gibsonin poikaa esittää Gabriel Damon tai Gabriel Damon, joka muutama vuotta myöhemmin nähtiin alaikäisenä huumediilerinä Robocop 2. There you go, siinä näkee miten huonosti käy, kun isä jättää heitteille. By the way, Dalella on asuntonsa yhteydessä myös asuntoauto, aivan kuin Martin Riggsillä tappavassa aseessa. Gibsonilla on selkeästi joku fetissi. Viranomaiset huohottavat Gibsonin niskaan, sillä hän on ainoa, joka osaa tunnistaa kaupunkiin saapuvan huumeparoni Carlosin ulkonäöltä. Carlosin perässä on myös Raul Julian esittämä meksikolainen huumepoliisi, joka ryhtyy yhteistyöhön Russellin ja J.T. Walshin kanssa.
Elokuvan tekijät ovat jälleen itsetietoisia ja tajuavat esitellä Julian juuri niin coolisti kuin hänen arvolleen sopii. Hänet on aseteltu pehmeän spottivalon alle, jotta komentaja Escalante voi alkaa hurmata jengiä tyylillä, jonka vain Raul Julia hallitsee. Paikallisten poliisien, huumeviraston ja meksikolaisten jatkuva valvonta hiertää erityisesti Russellin ja Pfeifferin välistä suhdetta. Viranomaisten aktiivisuudesta huolimatta huumeparoni Carlos onnistuu silti livahtamaan Gibsonin kämpille. Entä kuka tuo mystinen huumeparoni onkaan? No totta kai se on Raul Julia. Of course! Kuka muka luulisi Raul Julian ikinä esittävän jotain suoraselkäistä hahmoa? En minä ainakaan. Sen tiesi heti, kun Raul Julia pamahti ruudulle. On sama kuin roolin olisi valittu Ed Harris tai Willem Dafoe. Mä tykkään kyllä pahiksen kaksinaamaisuudesta. Poliisi huumekartellin pääjehuna on hyvä koukku. Mutta mä olisin kaivannut vähän kylmäverisempää huumeparonia. Nyt Julia pääsee vetämään vähän turhankin samanlaisella lennokkuudella kuin Addams Familyssä. Hän on suulas hassuttelija, joka laulaa ja leikkii. Pahis olisi huomattavasti mielenkiintoisempi laskelmoivana psykopaattina, joka on alkuun hillitty, kunnes räjähtää. Carlos ei myöskään pääse oikeuksiinsa siksi, että hänet esitellään vasta 3. näytöksessä, ja Raul Julialla ja Mel Gibsonilla ei oikeastaan ole kummoista kemiaa. Loppuhuipennuksessa viranomaiset pääsevät lähelle Dalein ja Carlosin kuljettamaan valtavaa huumekuormaa. Nyt viimeinkin hahmojen on valittava uskollisuuden ja velvollisuuksien välillä, kun Russell yrittää napata Carlosin ilman, että Gibson joutuu J.T. Walshin käsiin. Gibsonin on petettävä Julia pelastaakseen Pfeifferin kidnappaukselta, ja Pfeiffer on läsnä. Tämä on herkullinen asetelma. Valitettavasti juonenpalaiset loksahtelevat paikalleen vähän turhan laiskasti, etenkin Dalein ja Carlosin välien selvittely. Dale uhkaa Carlosta aseella ja Carlos on kaikille miehille vaan, että olen näyttänyt ennenkin tällaisena, hän on tosissaan. Miksi se pitää sanoa erikseen? Vielä tyhmemmäksi homma käy, kun Dale ja Carlos pääsevät jonkinlaiseen sopuun ja suunnittelevat, miten rahat ja huumeet ja panttivangiksi joutunut Pfeiffer siirretään ilman, että kukaan loukkaantuu ja kaikki voivat vaan lähteä omille teilleen. Silti totta kai Dale ja Carlos juonivat toisilleen vaikka minkälaisia ansoja ja he vielä kertovat siitä toisilleen avoimesti. Ahaa, tiesin, että aiot ampua minut, joten minä viritin pommin. Minä tiesin, että sinä virität pommin, joten minä... Lopulta koko homma päättyy kömpelöön painiin, jonka päätteeksi Carlos saa luodin vatsansa ja hän on siitäkin vaan todella välinpitämättömästi, että ai caramba mi amigo, kappas kehveliä. No kuten arvata saattaa, Carlos kuolee ja Dale pääsee pakenemaan viranomaisia Frisian avustuksella. Kurt Russell tekee vielä viimeisen palveluksen kaverilleen saattamalla tämän yhteen rakastettunsa kanssa, vaikka jää itse rannalle ruikuttamaan, kirjaimellisesti. Viimeisessä kohtauksessa Russell seuraa etäältä, kun Gibson ja Pfeiffer suutelevat ranta-alkon kuohuissa. Kuten sanottua, jopa 80-luvulle vähän turhan kliseistä. Lopputekstien rullatessa on kyllä vielä yksi seikka ratkaisematta. Missään vaiheessa ei suoraan viitata elokuvan nimeen. Gibson ja Julia kyllä ryppäävät tekilaa, mutta sellaisenaan eivätkä koktailina. Ehkä elokuvan nimi viittaa juuri tähän loppukohtaukseen, kun rakastavaisten taustalla loistaa tekilan värinen auringonnousu. Mä olen tässä arvostelussa listannut ehkä enemmän puutteita kuin hyviä puolia. Tequila Sunrise ei olekaan mikään ikimuistoinen elämys, eikä se purista kaikkia mehuja irti hahmojen välisistä suhteista. Siinä on kuitenkin tiettyä eleganssia ja energialatausta, joka vetää puoleensa. Paras osa on rehvakas Kurt Russell ihan pelkän asenteen ja stylin vuoksi. Ja hänellä on myös sähköistä kemiaa Michelle Pfeifferin kanssa. Ja hei, Michelle Pfeiffer. Lisäksi pitää kehua jatkuvasti kaksoismerkityksellä pelailevaa dialogia ja etenkin Conrad Hallin kuvausta, joka aivan ansaitusti nappasi Oscar-ehdokkuuden. Tämä elokuva kylpee lämpimissä sävyissä ja vahvoissa kontrasteissa. Elokuvaa pitää arvostaa myös siksi, että se edustaa harvinaista genreä, jossa rikokset ja rakkaus ovat yhtä keskeisiä tarinalle. Ehkä mä olen sitten vielä vähän tämmönen herkkis, mutta mä ihan mielellään näkisin tämmöisten aitojen romanttisten thrillerien tekemään kunnon comebackin. Ja erityisesti mun sydämen saa sykkimään, jos sä tykkäät tästä videosta ja tilaat mun YouTube-kanavan. Kiitos, että katsoit tämän videon.